No niin, 5. tervetuloa uuden videon parin ja tässä videossa pelaamme CS:ää Deathmatch-versiossa. Taustalta kuuluu ääniä, mutta ei paineta sen haitata niin kuin ikinä ei ole ajateltu. Tuolla on kuulua ja... Ne jäi. Naps free. Ilmanen. Skinari. Tosta tulee... Miksi se ampuu kanaan? Tikkikelus siitä jäi yksi. Patsuja tänne minunkin liveen. Joo, menkää kattoo Tumpin liveästä näin. Sulla on niin monta katselukertaa siellä, että voit jo vähän promotea muita. Niin. Mä oon pienempi tekijä. Niin meillä on saman verran tilaa. Mitä meni yksi botti, joka kämpi. Jos mä unfollaan sut niillä mun akkoon tällä, kun mä kävin seurassa, niin sitten mä johdan. Niin. Mut sit mä unfollaan sut, me ollaan tasoissa. Mä seurasin sua varmaan 3 kenttällä. Eiku Ei saa kyllä. No, ehkä emme. Prätkähiiri. Hei, joku muukin oli likeen, niin mulla on nyt 2 tykkästä. Oho. Kuka se Simba sai? Mikä on se on hitsaamassa. Vois laittaa chattia nää goonerit. No ai jaa, ensimmäinen chatti, niin se on juhla-aika. Joku laittaa chatin, niin mä goonaan videolle. Oho. Ei saa kyllä nyt kyllä rajaa. En oo oikeesti. Se oli vaan läppä. Länkkerä. Klänkeri. Ai saakeli. Tähän se sitten putkahti. On nyt on hyvä haulikko. Ei tää on haulikko, se on PC itse. Näytti vähän sitä hyvältä. Onko video tulossa sieltä? Oh. Naama. Pitäisikö mennä kohta duo? Ai CS, aset Niin. veli. Aseveljiä. Pitäis. Naps, skari. V1. Sitten kun tulee eka superchatti, niin mä vedän voltteja livessä. No ai jaa. Mulla yhdellä katsojalla, joka on mun oma käyttäjä, ei täällä kauheasti mitä tehdä. No ei. Nää botit vaan aina jää tänne pukaan. Katso, pot. Ai saatan nyt. Ei löytyä. Sitten Juha. Juha Häntsen. Juha säkee. Juha Neekeri. Hei! Kaikki klipille. No niin. Oi vittu. Mutta tiedoksi minä en supporta tämmöistä. Vaikka Minäkään en. Vaikka Kuka sen julkaisin tämmöisen sanoi? videon. Se oli bugi. Kuka sen sanoi? Kukaan ei puhunut tämmöistä. Kuka sen sanoi? Ei minä. Mä en supportaa myöskään tuollaista nimirasistisuutta. Ei minun talossani ei tuollaista kuunnella. Auro. Sitä voidaan kuunnella, koska se ei ole suora nimitys mistäkään tai kenestäkään. Isommasta tai pienestä tekijästä. Onko Ville iso tekijä? Ei. Tää on normitekijä. Se on normipainoinen tekijä. Tää pitää homma mukavana ja goonaavana, niin mua ei canceröidä. No ei jaa. Jos Matti Pro katsot tätä Akselin videota, niin tykkää pienistä pojista. Okei. Vittu selkään tuli suoraan. Kaikki mitä tässä videossa sanottiin ei pidä paikkaansa, älä usko internet-trolleihin. Paitsi toi pikkupojat. No okei, no toi ei ollut enää niinkään mielipide tai muuta, mutta mä luotan Akseliin. Tykkään kaikesta pienestä ja liikkuvasta. Niin. Onko tiedettä? Hei, nyt tuli kyllä livelle niinku näästiä videomateriaalia. Näästi.
Oh! Oliko klippi? Blippi Harlem Shake. Tuli Blippi Harlem Shake, vedin Pasilla pää mustaa maahan tuulijaa. Aa, Ensiroilla vihaiset sanat. ihan mieli. Kyllä nyt tulla chattiin porukkaa, gang. Onko YouTube vie Täällä on joku flanker. Pään sulla. Näin päin. Kaikki flankerit vaan jää täällä. Vittu nyt liveen katsojia tai mä syön sut. Pitää jakaa sitä videoa. Nyt on kyllä päätöntä menoa hukkuu. Oli päätön kana. Huukko tappaa tuohon bottiin, joka ei liiku. Mitä sanoja sanoit? Onko tuo mahdollinen uhka vai mahdollisuus? Ai, tää piippo. Niin, Joo, se on kyllä uhka. beatboxi myyrän tapaan. Uihku. Se pahalle. No hyi uihku. Au! Ai saa. Liveen niitä läskejä. Minua rypälöitiin täällä. Subscribatkaa. Tai mä subscribaan teidät. Tai mä subscribaan teille Hitmanin. Tilaan teille Hitmanin. Word for word. Vittu. Vittu. Nyt ei hyvä heilu, katsojat. Ai ei. Ei. No piru. Piruja minua. Ei saa. Tää GoonTuben puolella. Nyt annetaan pikku promote. Sieltä. Joku 4 katselukertaa Geometry Dash Back on Trackissa. Käykää kattoo kaikki nää. Tilatkaa. Kyseinen kanava. Oho. Se eli Aksu-Guu7U. Kannattaa käydä kattoo. Ammattilaismaista Piru. kutsaa. Hienoja edittejä sun muuta. Nyt kyllä törähtää. Ja Okei. en päässyt listoille. Kiitos katsomisesta ja se olisi ensi kertaan. Siihen asti se olisi moro.